Mitä sanoisinkaan tästä pelistä? No, peli on Gran Turismo San Andreas, joka sijoittuu 1990-luvulle ja tarina kertoo Carl Johnson, joka tulee Libercistä kotiinsa. Pelin alussa huomaat, että pitää mennä pyörään, jolla pitää ajaa takaisin kotialueellesi Grove Streetille. Tässä on vähän skippanta matkaa. Nyt on Grove Streetillä. Ja sen jälkeen pitää mennä sisään. Siellä Carl vähän muistelee menneitä lapsuusaikaan ennen kuin Libercistä tapahtuu. Eli tässä tarinassa tää Carl Johnsonin äiti on kuollut, joten tuo Carl tuli takaisin viettämään näitä sen hautaisia. Eli ja tuo kuva mikä tuolla Carlilla on Carlin äidillä. Vähän sen jälkeen Carlin vanha koira Big Smoke tulee, koska hän ei tunnista nää Carl Johnsonin 5 vuoden jälkeen. Eli tällä hautaessa tuo Carl ja Big Smoke tulee ja Big Smoke esittelee Carlin hänen veljelleen Sweetille. Tämän jälkeen Carl ja Sweet on lähdössä pois täältä ja tulis Pallasit hyökkää, eli Pallas on Grove Streetin vihollinen. Sen jälkeen tulee pyöräilijä ja ollaan takaisin Grove Streetille. Seuraavaksi pelikertot voit tallentaa tällaiselle disketin näköiselle jutulle pelissä. Pelin tappelumekaniikka on kehittynyt, sillä sillä voi olla se voit harjoittaa 4 eri tappelulajia. Pelin arsenaalille kuuluu monia aseita, esimerkiksi spas-haulikkoa ja SMGtä. Jos ei aseesi tuo lisää intoa tämä niin sanottu mittari tällä alalla, siinä lukee weapon skill, joka on statistiikkaa tälle aseelle. Myös siellä näkyy respektisiä ja muita statistiikkaa. Pelissä, kuten myös monessa muussakin pelissä, no melkein 2 pelissä voi kuolla. Eli tässä ylhäällä näkyy tämä health baari, kun se on lopussa, sinä kuolet. Ja kuoleman jälkeen heräät sairaalasta. Lisäksi on myös lisäyksellä tullut uusi grafiikka. Tää on hienoa tuohon Vice Cityn nähden, jossa oli paremmin koulussa. Myös tätä näköetäisyyttä on lisätty. Ja sitten näihin uusiin ominaisuuksiin. Tällä voi mennä tyttöstä käymään. Myös pystyy uimaan, joka on hieno asia, sillä muissa peleillä GTA Playssä ei ole pysty uimaan. Sukeltaa myös voi. Ja tossa ylhäällä näkyy tommonen happijuttu, josta huomaa, että kuinka pitkä voi olla peleillä. Jos se loppuu, mä otan, että enkka, jos enkka loppuu. Jos lentokoneet ovat hyvää uudistaa, tällä voi lentää niin kuin haluaa, eikä bensiä loppu. Eikä ole mistään sillä, mutta nää on sitten hyvä lentää. Kyllä muistaa varoa äsken. Jos pystyy laskurellakin kiitelemään alas, joka on sinänsä kivaa, sillä pystyy kiitelemään. Myös hituusaan pystyy tällaista kiipeilymekanismia tähän, jota ei ole muissa peleissä. Ja yksi toinen kivoin asia, jetpack, josta pystyy ampumaan tällaisilla pienillä aseilla, kuten pistolla ja utsilla. Pelissä musiikki on ihan kuunneltavaa, täällä on monia radiokanavia, puheradiota, rock-kanavaa ja kaikkea. Musta paras radiokanava on tää KDS, se tulee sellaisia 7, 8, 9 musiikkia. Sitten myös joskus saattaa sattua pientä riitaa näiden jalankulkijoiden kanssa, jotka joskus koomisia, sillä tekoäly on parhaimmasta päästä. Tämä oli tämä pikkutesti. Kiitos sun katsoa.